Hyvää iltaa kaikille katsojille. Se on sunnuntai 12. päivä, kello kohta puolen yön. Ja tässä ei nyt ole tosiaan tullut video pitkään aikaa. Syynä on se, että kesäkuun lopussa lopetin hommat tuossa aikaisemmassa firmassa ja niistä ei nyt sen enempää rupea aukaisemaan asiaa, mutta nyt sitten lähdin viikoksi tai 2 tuuraamaan Nordic Thermon ajuja ja tässä on suunnitteilla kaikkea suurta. Niistä en nyt sen kummemmin avaa ennen kuin asiat varmistuu kaikki ja videoita en lopeta ja tosiaan niin heti pääsin tien päälle, niin ajattelin tehdä tässä pienen videon ja tuossa on ihan nätillä pulkalla on saanut mennä tuossa Naantalissa alla ja odotellaan huomista aamulaivaa ja 10.45 olisi Finlandsilla lähtö Ruotsiin. Ja tommonen on tosiaan kampe, millä on nyt liikenteessä. Ja yksi valo näkyy olevan pimeänä, mutta eipä tuo menoa haittaa. Ja ihan nätisti rakennettu Deadpool-versio Scania ja saa nähdä mitenkä tulee heisyynä unta palloa. Kylmälaitteet huutaa. Siellä on 4 astetta lämpötilaa tulossa. Kärrissä ja vetäjässä jotain matskua tonne Ruotsiin. Ja on tosiaan ihan oikee V8 Scania. Ja Volstaa aamulla, illalla lähden ajelemaan. Aamulaivallahan mä vasta lähden, niin mä nyt aamulla vielä sinne on menossa, mutta sitten laivasta pois Polstaa ei ole pitkä matka. Oli joku 120 kilometriä rannasta matkaa ja sitten maanantain tiistain vasta se, tai silloin aamulla olisi purku. Oliko se 4:45 aamulla, niin tiistai aamuna ja saa nähdä miten käy, onko aamulla sakkolappua vai onko poliisit paukuttamassa ovea, että siirrähän vehkees pois, ettei saa olla parkissa. Tuolla oli tuo Naantali rekkapesulla ja nuo parkit oli ihan täynnä, ei mahtunut, en ole ikinä nähnyt sitä noin täynnä parkkia. Ei minkäänlaista tilaa. Sittenhän niin sanotulle ratsia paikalle, saa nähdä saako olla sen kummemmin ilman, ettei jos sakkolappua taikka ajaa pois. Aamulla vähän ennen 9 loppus tauko ja sitten siitä kohti rantaa. Matkahan ei tästä reilu 2 kilometriä tuohon satamaan. No tosiaan ihan nätisti rakennettu härveli on. Valo jos minkälaista sisältäkin on. Siinä se on se. V8 pyskä missä pojan säiliöilläkin. Se oli muuten toi rekka meni nimikylttikin. Ja pikkusen pienempi olisi saanut olla, mutta kyllä se mahtuu. Onni. Suomen ja Ruotsin lippuja ja poppiva ja pöytää ja vaikka mitään härpäkettä on poppivehkeitä. Suppari on jossain, mutta en tiedä missä. Paukuttaa ihan kivasti. Punka tekemisen aloitin tuossa vielä vähän vaiheessa. Ja ruvetaan nukkumaan, niin aamulla jaksaa. Niin. Sisään ajettu peli. Mitä se on? 1 068 000
ajettu. Vielähän tuo jaksaa puuskuttaa mennä eteenpäin. Ja tosiaan niin loppuhommat silloin kesäkuun lopussa sillä aikaisemmalla firmalla ja mutta tosiaan ne jää, en kerro sen enempää, ehkä joskus, mutta ei nyt. Ja tosiaan niin pitäisi ruveta omaan mahan viereen nukkumaan. Jaksas aamulla herätä. Tää käy tuossa Aholan teltalla. Meillä jotain kamppeita. Mitähän tästä tapahtuu? Syttyi valot taakse. Tollanen. On se eri värehki. Voinko himmeä väri? Ei vaan mitään. No. Ja pari väriä näköjään. Tästä mä en osaa vaan käyttää sitä. Tämmönen ihan rahalla rakennettu on kaikki laitettu. Ojella ovat päällystetty. Ei oo sitä perinteistä muovia. Ja on mukava oloinen laitos. Mut saa näin. Ensimmäistä kertaa elässäni ajan autolla, missä on kylmälaitteet. Ja mitenkä saa nukuttua? Toi jyrinä. Onneksi ei ole heti tuossa seinän takana se kylmälaite. Niin ei sitten niinku se, että se on tuolla vähän niinku puolitienossa veturia, saa sen vähän vaimentaa. Vettähän täällä on näköjään satanut, jos nyt nää on kuivana tiet kaikkien, mutta tänne ajoin niin Pernon telakan risteyksen kanssa on hirveä vesilammikko. Täällä on Turussa vissiin tullut vettä tänään aika rajustikin. Ja on tämmösiä tyttövuntsikoita, karvanoppia ja pelejä. Mutta joo. Ei kai siinä. Jatketaan taas tonnempana. Tehdään tähän nyt tulee. Yritän, että tämän videon lisäksi sais vielä niin tehtyä tosiaan niin vielä toisen tämä. Tietysti jos mä oon 2 viikkoa, niin sitten ainakin tulee 2 videoa, tämä plus toinen. Mä toivon, että pääsis vähän Juitsari huhuili, että pääsis ajelemaan niin teitä pitkin Suomeen Oulun korkeudelle, mikä MS Haparanda laivayhtiöllä. Ja sieltä sitten saakin jotain ajomatskuakin. Ei kun vaan hyvät yöt ja muistakaa peukuttaa ja tilata kanava.